Mä olen Jenni Korte, opetan yrittäjyyttä Etutöölön lukiossa. Koulutukselta ja taustaltani mä olen teologian maisteri ja uskonnonopettaja, mutta ajauduin tämän yrittäjyyden pariin 15 vuotta sitten, kun Etutöölön lukioon tuli yrittäjyyspainotus ja en sitä hirveästi edes tykännyt ja ajattelin, että tämä ei ole mun juttu, mutta sitten vähän ehkä rehtorin pakottamanakin ajauduin yrittäjyysopettajaksi, tai ehkä suostuttelu on oikea sana. Näin, meillä varmaan tämmöisiä kokemuksia aika monilla opettajilla, että näin voi joskus käydä, mutta mä siis tosi nopeasti tajusin, että mistä tässä on kyse. Eli yrittäjyyteen liittyy ihan älyttömästi kaikki harhaluuloja, ja munkin pää oli niitä enemmän kuin täynnä, mutta sitten loppupeleissä on ollut tosi iloinen, että olen tähän ajautunut ja johkaantunut, ja tietysti tällä hetkellä tuntuu tosi hyvältä, että vuosien varrella tämä on kyllä tuonut mulle älyttömästi mahdollisuuksia, palkintoja, kaikkea kivaa, ennen kaikkea upeita niin kuin kohtaamisia opiskelijoiden kanssa, mitä en ehkä siinä vaiheessa, kun en vielä ollut tässä mukana, niin oikein edes tajunnut, mistä olin kieltäytymässä, että onneksi sitten kuitenkin lähdin tähän mukaan. Olen siis opettajana Etutöölön lukiossa ja meidän koulussa on yrittäjyyspainotus. Silloin aluksi tämä ei ollut mitenkään helppoa eikä kauhean vetovoimastakaan, kun noin 15 vuotta sitten tähän yrittäjyyskasvatukseen tuli mukaan, mutta nykyään Etutöölön lukio on jo toista kertaa peräkkäin ollut Suomen suosituin lukioiden suosituin hakukohde kevään yhteishaussa, ja suuri syy siihen on meidän yrittäjyyspainotus. Eli tällä hetkellä noin puolet meidän ykkösistä tulee tämän yrittäjyyspainotuksen takia. Ja esimerkiksi nyt 2024, eli viime syksynä aloittanut vuosi yrittäjänä ryhmä, niin oli kooltaan 112 opiskelijaa. Ja eipä se siitä ole hirveästi. Sieltä on ehkä kymmenkunta lopettanut, mutta suuri osa on tosi motivoituneita, kiinnostuneita oman yrityksen pyörittämisestä ja sen sisällyttämisestä lukio-opintoihin. Ja mun suuri haave onkin se, että Etutöölön lukio lakkaisi olemasta jonkinlainen edelläkävijä lukio tässä asiassa. Ja pikemminkin toivon, että kaikissa lukioissa, kaikki lukiolaiset Suomessa ja koko maailmassa, koko toinen aste siis voisi aina niin kuin sisällyttää toisen asteen opintoihin tai vaikka aiempiinkin jo, niin tämmöisen oman harjoitusyrityksen perustamisen, se tuo tosi tärkeitä kokemuksia erittäin suurelle osalle nuorista. Mä oon ollut suunnilleen 15 vuotta mukana vuosiyrittäjänä kurssilla, oon vetänyt lukuisia yrittäjyysleirejä. Sitten meillä on ollut tekemässä tällaista itsensä johtamisen kurssia, mitä meidän ykköset tällä hetkellä käy. Siinä heitä vähän niin kuin samalla kun sisään ajetaan lukiolaisuutta, niin puhutaan paljon itsensä johtamisesta, ja tämä on myös niin kuin yrittäjyyskurssi. Sitten tässä kaikkea tietysti erilaisia johdantokursseja, olen opettanut tuotekehityskursseja. Sitten, en tiedä, mä oon ollut hirveän monessa mukana. Tällä hetkellä mulla on toi Rotarien kanssa yhteinen Rotary Youth Leadership Awards, joka siis tuo tosi monta yritysvierailua ja yritysjohtajaa, eli lukiolaiset pääsee käymään siellä. Se on ollut myös hirveän niin kuin onnistunut projekti. Takavuosina esimerkiksi Etutöölön lukiossa kaikkein ehkä sellainen niin kuin jollain lailla valovoimaisin kurssi oli meidän Elisa Oyj:n ja Etutöölön lukion yhteinen kurssi, jossa me kehitettiin esimerkiksi mobiilimaksamista, me kehitettiin Elisan e-kirjaa, Elisan viihdettä, me on kehitetty heidän kanssa Habbo-hotellia. Tämä vuosiyrittäjänä kurssi tällä hetkellä kaikkein niin kuin eniten iso juttu, ja paljon muuta tehdään toki sen ympärillä. Samoin Schloss ja tällaiset startup-kurssit ja meidän Tyly Entrepreneurship Societyn toiminta on ehkä tullut tällä hetkellä sellaiseksi tärkeäksi. Ja meillähän tämä menee niin, että
jos joku asia ikään kuin vetää ja kiinnostaa nuoria tai koetaan tärkeäksi, niin sitä voidaan sitten kasvattaa. Ja jos taas joku kurssi ei ole kovin suosittu tai ei jotenkin vedä sillä hetkellä, niin se voidaan jättää tauolle ja aina voidaan niin kuin kehittää uutta. Tämä on ollut meille myös semmoinen mahtava tapa tuoda kaikkia uusia asioita, sellaisia, mitkä näyttää trendaavan tai jotenkin olevan semmoisia tulevaisuuden tärkeitä taitoja, niin niitä sitten pystytään tuomaan lukioon aika nopeastikin tämän yrittäjyyskurssien varjolla, että meidän kaikilla kursseilla ei mitään yritystä edes perusteta, että se on vain yksi osa. Monesti aikuiset varsinkin luulee, että tätä tehdään jotenkin hirveän dollarin kuvat silmissä, tätä yrittäjyyskasvatusta, mutta loppujen lopuksi raha ei ole ainakaan meillä etutöillä lukiossa, eikä myöskään mitkään niin kuin kauppatieteet tai sen tyyppiset jutut on mitenkään kovin keskeisiä. Että mitä nuoret yleensä kaipaa ja haluaa tältä, niin ne haluaa testata omia ideoita, ne tarvii siihen tukea, niin niillä on tarve löytää tiimi. Sitten monesti kun tehdään ekaa kertaa kaikenlaisia juttuja, kuten jotain nettisivuja tai jotain applikaatioa sen yrityksen keskeiseksi toiminnaksi tai tueksi, tai tehdä logoja tai tehdä ihan mitä vaan, niin ne tulee tehtyä, tulee porukka ympärille, kaikkea ei tarvi osata yksin, eli tämmöiset tiimityön ihan perustaidot tulee. Sitten kun usko loppuu, niin siinä vasta opettajalla onkin monenmoista hommaa. Ja sitten kun ne vaikeudet voitetaan, niin kyllä se voittajafiilis on niin kuin iso juttu. Että tämä kyllä voimauttaa nuoria todella paljon tämä kurssi. Et mä itse koen, että koulussa pitäisi olla älyttömästi enemmän vuosiyrittäjänä kurssin kaltaisia projekteja, joissa nuorilla on aikamoinen niin kuin liikkumavara ja kehikko, ja jossa opettaja saa ja voi ja hyvä opettaja myös astuu taka-alalle, eli ei yritä koko ajan neuvoa, jos ei haluta neuvoja. Mulle ja meidän etutöillä lukiossa ylipäätään niin tärkein yhteistyökumppani on koko ajan ollut toi Nuorten Nyt, eli entinen Nuori Yrittäjyys ry. Heillä on mun mielestä tosi laadukkaat ja erittäin riittävät materiaalit, joista opettaja pystyy kyllä ammentamaan sitten omaan opetuksensa sopivia juttuja. Eli sieltä periaatteessa löytyy kaikki, mitä vuosiyrittäjänä kurssilainen tarvii. Se on niin kuin ehdottomasti mahtava tuki, että eipä yleensä opettajat ilman kirjoja halua kursseja vetää. Täällä on kyllä loistava sähköinen materiaali, joka tosiaan toimii ainakin meillä erinomaisesti. Nuorten Nytin siitä työkalupakeista ja niistä kaikista, mitä matskuista siellä on, niin me käytetään varsinkin just kaikenlaisia kuittipohjia. Sitten siellä on valmiita hyviä videoita, vaikka ohjeita, miten tehdään pitchausta ja kaikkea muuta. Ja se auttaa just siinä, että me voidaan myös eriyttää. Et meillähän, kun meillä on esimerkiksi 112 opiskelijaa vuosiyrittäjänä kurssilla, niin hehän on vähän eri tahdissa. Jotkut tulee kurssille valmiilla idealla, joillakin menee tosi pitkään, niin ei meillä mennä millään lailla samatahtisesti, vaan meillä on sitten vähän erilaisia tunteja, erilaisia juttuja. On tosi hyvä, että esimerkiksi niihin materiaaleihin näytetään, että hei, täältä löytyy tätä, katsotaan jonkun ryhmän kanssa yhdessä, mutta sitten he pystyy palaamaan, koska heillä on se oppimateriaali itsellä käytettävissä. Ja samoin niitä videoita on linkitettynä suoraan sinne, mitkä myös hyvin kertoo siitä, että mitä kaikkea sit niinku pitää tehdä seuraavaksi. Tietysti meille on tosi tärkeää sit nämä kilpailut, tapahtumat ja kansainväliset verkostot, joita me myös todella paljon käytetään tässä meidän koulussa, että tänäkin vuonna etenkin Latviassa ja Virossa tehtävä laadukas yrittäjyyskasvatustyö ja isot tapahtumat niin on meille tärkeitä. Sen lisäksi käydään Viinissä ja takavuosina myös yhteydet Tukholmaan, jossa tehdään ehkä maapallon ällistyttävintä yrittäjyyskasvatusta, niin on ollut tosi tärkeitä. Eli tämäkin vähän vaihtelee, että mitä missäkin on tarjolla vuosittain. Tietenkään joka vuosi ei kaikki voi kaikkeen osallistua, mutta me kyllä pyritään tekemään niin, että myös mahdollisimman monet eri yritykset pääsisivät ainakin yhdelle matkalle, jos ne sinne haluaa. Ja ne saa tosi tärkeitä kokemuksia siitä. Ja myös opettajana mä saan sieltä paljon uutta. Mä tutustun uusiin samaa kurssia opettaviin opettajiin. Meillä on laadukkaita teachers conferenceja ja voin myös niin kuin oppia jatkuvasti siitä, että millaisia liikeideoita vaikka eri maissa tehdään. Kouluaineissa usein ajatellaan, että se on jotenkin niin kuin samanlainen se lopputulos tai silleen, että
että kaikki oppisi samaa, mutta sehän ei todellakaan varsinkaan yrittäjyyskasvatuksessa näin ole. Jotkut tulee aika heikolla itsetunnolla, hyvin epävarmana. Ei he välttämättä onnistu punnahtaa ehkä siihen sellaiseen superstara-tähteyteen, mistä sitten tulee kaikki kilpailupalkinnot ja muut. He saa jotain välineitä, millä he pääsee sitten taas seuraavalle askelmalle elämässä. Sitten tulee sellaisia tyyppejä, jotka on sitä mieltä, että tämä kurssi on semi-turha heille, että heillähän on jo toimivaa yritystoimintaa ja kaikkea. Kaikille on toistaiseksi pystytty antamaan paljon, eli kyllä se hyödyttää, kun näitä niin kuin keskustelu aina hyödyttää, niin kuin se, että käydään vähän oikeasti testaamassa ideoita, eikä vaan puhuta suuria, niin se oikea tekeminen opettaa todella paljon. Ja toisaalta sen analysointi, että miksi kävi niin kuin kävi, miksi onnistuttiin, miksi epäonnistuttiin. Ja sitten toisaalta semmoiset turhat paineet tästä mun mielestä kuitenkin puuttuu, että esimerkiksi meillä kaikki lukiolaiset, jos he ei tienaakaan mitään, niin he saa kuitenkin joka tapauksessa tästä opinnot etenee ja kokemukset on heille loppupeleissä mun mielestä yleensä tärkeämpiä kuin se raha, mutta tietysti tässä oikeasti pystyy myös tienaamaan tosi paljon rahaakin. Ja sekin on aina niin kuin iloinen juttu, kun näkee, että jotkut oikeasti onnistuu. Ja se on toisaalta myös ollut mulle tosi tärkeää huomata, että monet sellaiset, jotka tienaa siis ihan tonneissa sitä rahaa, niin he kuitenkin yleensä itse opiskelijat arvostaa enemmän sitä, mitä he on oppinut tässä, tai millaisia verkostoja he on saanut, millaista tukea, millaista kannustusta. Että sellaistahan pystyy kaikki saamaan oikeasti. Mä luulen, että en mä olisi ikipäivänä voinut kehittyä ja kehittää meidän koulussa tätä yrittäjyyskasvatusta ja yrittäjyyspainotusta niin kuin näin hyväksi, jos siellä ei olisi ollut mahdollisuutta käydä niissä kansainvälisissä jutuissa. Toki toinen juttu tässä mulle yhtä merkittävä on ollut se yhteisopettajuus. Et meillä on ollut aina tässä vähintään 2 opettajaa mukana, ja kuten muillakin yrittäjyyskursseilla meillä on yleensä vähintään 2 toimijaa. Poikkeuksia joskus on, mutta pääsääntöisesti näin. Ja sitten se kyllä auttaa, että tällä hetkellä esimerkiksi vuosiyrittäjänä kurssilla meillä on 4 opettajan yhteisopettajuus, ja se on tosi toimivaa, eikä tietenkään yli 100 opiskelijaryhmää voisi muuten kukaan opettaakaan. Tässäkin vielä varmaan apukäsiä voisi olla enemmänkin, mutta tietysti nuo koulun resurssit on aina rajalliset, mutta ei me saada tähän mitään erillisiä tukia, että ei tämä ole mitenkään niin kuin erityisrahoitettua, mutta kyllähän tämä on niin kuin lukiollekin ihan järkevää toimintaa, että kyllähän niitä kurssisuorituksia tästä tulee, että kyllä se nyt tietysti vaatii aina vähän sellaista niin kuin asioiden uudelleen miettimistä, ja tietysti rehtorin tuki on oikeasti aina tärkeintä, että se mihin koulussa panostetaan, että mä oon kyllä hirveän kiitollinen ja onnellinen, että mullakin on ollut tosi monta rehtoria ja esihenkilöä tästä jo niin kuin näiden vuosien aikana, mutta ne on niin kuin toinen toistaan enemmän tukenut mun työtä, ja kyllä se on ollut mulle tosi ratkaisevaa ja tärkeää, että sikäli mä sanon, että reksit tukekaa opettajia. No terve, minä olen Mylly Heli Kajaanista ja työskentelen Kainuun ammattiopistolla tällä hetkellä YTO-aineiden opettajana. Ja opetan pakollista ja valinnaista YTO-kurssia täällä Amiksella sekä kiertotalouden liiketoimintamahdollisuuskurssia sekä sitten ammatillisia valinnaisia tutkinnon-osia yrityksessä toimiminen ja yritystoiminnan suunnittelun tutkinnon-osia. Meillä on lisäksi opiskelijoille tarjota myös tämmöinen syventävä yrittäjyyspolkuopinto mahdollisuus, jonka aikana sitten opiskelija saa vietyä omaa yritysideansa eteenpäin ja sitten mahdollistaa sitä yrittäjyyteen hyppäämistäkin myös sitten helpommin. Koulutukseltani olen kasvatustieteen maisteri ja sisustusalan ammattilainen ja kesällä sain lisäksi valmiiksi yrittäjyyden diplomi-insinöörin tutkinnon tuonne LUTille ja siellä erityisesti innovaatiotoiminta ja sitten myöskin sivuaineena kiertotalouden ajatukset on sellaiset, mitkä on lähellä sydäntä. Tällä hetkellä on myös mukana yrittäjyyskasvatuksen erikoistumisopinnoissa, jotka päättyy tuossa keväällä ja ehkä voisin sanoa, että olen yrittäjyyskasvatuksen asiantuntija tällä hetkellä, mutta ruohonjuuritasolta olen aloittanut monta vuotta sitten tekemisen ja oppimisen ja opettelun. Aika iso opiskelijasta kokee yrittäjyyden tosi
vaikeana ja se on ehkä myöskin semmoinen ehkä haaste, koska sananakin se on hyvin semmoinen voimakas, mutta voi olla idea, voi olla kenties sitä ajatusta, että hei, haluaisi yrittäjäksi, mutta tietoa ei ole. Ja siitähän sitä lähdetään liikkeelle. Ja ehkä se sanonta, että tieto lisää tuskaa, kyllä, mutta yrittäjyydessä se voi myöskin helpottaa sitä, että oikeasti puhutaan oikeista asioista ja selvitetään termejä. Ja termit on myöskin se yksi haastava asia tässä jutussa. Ja yleensä silloin, kun joku epäselvä asia tai se tieto tai oikea henkilö on löytynyt, jolta saadaan tietoa, niin sitten opiskelija toteaakin, että no hei, tämä olikin oikeasti tosi helppo juttu, mutta ajattelin tätä näköjään vaan liian vaikeasti. Eli ehkä se opettajan osaaminen sitten siihen, että miten asioita tuodaan esille ja miten niitä hoksautetaan, on sitten sitä meidän arkityötä. Et osalle voi riittää se vinkki sinne johonkin oikealle sivustolle tai toisten kanssa sitten kuljetaan vähän tiiviimmin yhdessä. Mutta itse jotenkin opettajana tuntuu, että en edelleenkään osaa kaikkea, ehkä ei tarvikaan. Ja aina voi ottaa selvää, aina voi soittaa ja kysyä joltakin sitä asiaa. Ja ehkä semmoinen isoin hoksaus yrittäjyyskasvattajana oli aiemmin se, että pystyin sanomaan ääneen, että hei, en mä tiedä. En mä tiedä siihen vastausta siihen sun kysymykseen, ja se on ihan ok. Se on näin, että hei, en tiedä, mutta hei, otetaan selvää ja tehdään vaikka yhdessä. Ja ehkä semmoiset haastavinta aikaa oli silloin, kun aloitin, ne 3 ensimmäistä vuotta vaikkapa NY-yrittäjyyden opetuksessa, niin hirveästi meni aikaa siihen, että yritit päästä siihen ohjelmaan kiinni, ja kun tein yksin silloin, mulla ei ollut silloin kollegaa siinä tukena, ja se 3 vuotta oikeastaan meni siihen, että sitten pystyi, kun oli tullut ohjelma niin tutuksi ja materiaali tutuksi ja tiesi, että pystyi lähteä soveltaa, niin se helpotti hirveästi asioita. Et sitten semmoinen niin kuin luovempi toiminta oli mahdollista sen alun jälkeen. Ja ehkä toinen haastava asia myöskin sitten siinä alussa, että varsinkin jos vaihtaa tai aloittaa yrittäjyyskasvatuksen asioiden opettamisen tai ohjaamisen, niin se, että opiskelijoiden pitää antaa tehdä virheitä, heidän pitää saada oppia niistä, saa epäonnistua, ehkä pitääkin epäonnistua, koska mä koen myöskin, että se epäonnistumisen jälkeen hoksaus, että miten mä pääsen tästä eteenpäin, on myöskin yrittäjyyskasvatuksen yksi semmoinen oppi siellä takana. Ja myöskin se, että opettajana pitää pystyä antaa tilaa. Sitten kun homma toimii, niin siirry kauemmas. Mene ihan niin kuin vaikka pois tilasta tai jotain muuta. Se on ehkä semmoinen, mitä itsekin pitää vielä aina hoksauttaa itselle, että okei, nyt peräänny Heli, nyt ei tarvita sua enää täällä. Siihen hetkeen. Nykyään nyt yrittäjien ohjaus onkin itsellä muuttunut enemmän semmoiseksi coachingiksi kuin opetukseksi, että ei teoriaa kyllä enää siinä hirveästi opeteta, vaan opetellaan sieltä tekemisen ja myöskin ehkä sen yhdessä tekemisen kautta. Tiimioppimista ja sen hyödyntämistä käytetään myöskin täällä meillä KAOlla nyt yrittäjien kanssa ihan siellä syventävissä yrittäjyyspolkuopinnoissakin, ja koen sen tosi tärkeäksi, koska yksin pääsee tiettyyn pisteeseen asti porukalla kauemmas, ja kyllä se parviäly tuottaa enemmän ja myöskin ehkä laadukkaampaakin lopputulosta kuin se, että yksin yritetään tehdä. Meillä käy paljon yrittäjiä ja asiantuntijoita koululla vierailemassa, ja tehdään mahdollisuuksien mukaan myöskin vierailuja sinne oppilaitoksen ulkopuolelle. Että koen, että oman verkoston kasvattaminen on tosi tärkeää, koska sieltä yleensä ne kontaktitkin sitten sinne ulkopuoliseen maailmaan löytyy, ja yhteistyökumppanit myöskin sitten sinne opetuksen suunnitteluun ja järjestelemiseen. Ja KAOlla hyödynnetään myöskin innovaatioleirejä monilla aloilla, ja osallistumme myöskin taitajakilpailuihin, ja meillä on myöskin oma tämmöinen ammattitaidon päivä syksyllä, jossa sitten opiskelijoilla on mahdollista sitä oman alan tai sen yrittäjyyslajin tehtäviä sitten kokeilla sinä päivänä ja lähteä sieltä sitten kenties taite- ja semifinaaleihin mukaan. Ja järjestämme myöskin monenlaisia tapahtumia oikeastaan koko vuoden ajan KAOn yrittäjyystiimin kanssa, ja
ja niiden kautta oikeastaan opiskelijat pääsevät sitten eri aloilta mukaan kokemaan ja näkemään sitä yrittäjyyttä ja työelämää ja sen eri puolia ja erityisesti kohtaamaan uusia ihmisiä ja myöskin rakentamaan sitten sitä omaa verkostoa. Nuorten yrittäjyyden ja talous NYTI-materiaalia olen käyttänyt pitkään, entisen Nuori Yrittäjyys, ja toiminkin aiemmin Kajaanin alueella aluetoimijana, joten materiaalit eri kouluasteilta on tosi tuttuja. Ja olen hyödyntänyt muitakin kuin toisen asteen ohjelmia täällä ammattikoulun puolella, että sieltä kun pystyy vain erilaisia tehtäviä tai harjoituksia poimimaan ja vähän soveltamaan, niin niistä on kyllä ollut apua. YES-verkoston materiaalit ja sivusto on myös tuttu. Siellä on opettajille tosi paljon valmiita malleja, kuten esimerkiksi tämmöinen Business Race, josta ollaan tehty tänne Kajaani ja Kuusamo oma Amazing Kajaani ja Amazing Kuusamo päivät samalla periaatteella, mitä sen Business Race-materiaalissa on kuvattu. Lisäksi meillä on Sirkula-peli ollut käytössä, eli tämä oli aikaisemmin NY:n ja Syklin yhteistyössä toteuttama lautapeli, joka on ollut tosi kiva, tämmöinen muutaman tunnin peli, missä hyvin havainnollisesti se kiertotalous ja yrittäjyys tulee sinne opetukseen sitten mukaan. Ja ihan siellä syventävissä opinnoissa ja ihan perusopinnoissakin, niin ihan tämä eri kuntien käytössä oleva yritystulkki-sivusto, joka tarjoaa ihan oikeille yrittäjille ja aloittaville yrittäjille paljon materiaalia ja tietoa, niin on ollut meillä käytössä. Näin, että yrittäjyyskasvatuksen juttujen kautta opiskelijat voivat oppia ja kasvaa ihmisenä niin tosi monella tasolla ja tavalla, että se voi olla ihan sitä ammattialan taitojen kehittämistä, asiakaspalvelua, ihmisen kohtaamista, muita vuorovaikutustaitoja ja itsevarmuutta ja hei, mä osaankin tehdä, eli sitä minäpystyvyyden kasvattamista ja ihan työelämätaitojen oppimista, puhelimella soittamista, vastaamista tuntemattomaan numeroon, ihan taloustaitoja, mutta sitten ihan niitä yrityksen pyörittämiseen liittyviä taitoja ja tietoja, jos he varsinkin toimii vaikka nyt yrittäjänä pidemmän aikaa. Mutta ihan ehkä tärkeimpänä vielä koen sitä, että semmoista yleistä käytännön elämän taitoa, että miten hoidetaan asioita, miten otetaan vastuuta, miten toimit aktiivisesti ja miten toimit toisten kanssa. Että sitä ajattelun taitoa, ja nämähän on niitä, mitä paljon puhutaan, että kun kaikille ei kotona näitä opeteta, niin kyllä nämä yrittäjyyskasvatuksen jutut niin on semmoisia, missä näitä oppii erityisesti. No, osa opiskelijoista on päässyt tosi pitkälle yrittäjyyden polulla. Esimerkiksi nyt yrittäjä on lähtenyt jatkaa yrittäjyyttä ihan oikeana yrityksenä, toiminimellä tai osakeyhtiönä, ja osa työllistää itsensä kokonaan ja osa sivutoimisesti tai harrastusmuotoisesti. Ja ehkä se, että tuleeko jostakin opiskelijasta yrittäjä vai ei, niin ei ole se tärkein, vaan se on toki positiivinen asia. Mutta se, että löytää niitä omia vahvuuksia ja sen oman polun, mitä lähtee kulkemaan sinne työelämään, niin se on tosi tärkeää. Että monella se yritysidea voi lähteä vaikka sen pakollisen YTO-kurssin jälkeen liikkeelle, ja sitten he on lähteneet jatkaa niitä yrittäjyysopintoja. Ja se verkoston kasvattaminen ja uusiin ihmisiin tutustuminen siellä opintojen aikana on tosi hedelmällistä, ja monelle se tuo sieltä niitä suoraan ihan konkreetteja tuloksiakin, että asiakastöitä, ihan niitä oikeita töitä ja ihan lisäkontakteja ja muita mahdollisuuksia sitten myöhemmin. Ja niistä on ollut hyötyä. Että oma opiskelijani Kristiina muutama vuosi sitten pääsi presidenttiäkin tapaamaan ja ulkomaille kilpailemaan sitten omana nyt vuotena, ja toki se opettajallekin on ollut semmoinen huippukohta, mutta se perustason tekeminen kuitenkin opiskelijoilla omalla tasollaan, tai opettaja toki kannustaa hieman ehkä sinne epämukavuusalueelle menemistä, niin sehän sitä meidän perustyötä on. No, olen päässyt muutamaan tämmöiseen Itämeren alueen maiden yhteisen KV-tapahtumaan mukaan aikaisemmin, jossa opiskelijat ja opettajat pääsivät tutustumaan toisiinsa, ja siellä oli messuja. Ja pari vuotta sitten pääsin
Kanadaan tämmöisen Bridge the Ocean-hankkeen kautta sen yrittäjyysteemaiselle opintomatkalle pariksi viikoksi, jossa oli mukana sitten opiskelijoita ja opettajia Suomesta, Hollannista ja Tanskasta ja Kanadasta. Ja tämä matka kyllä niin kuin avasi ainakin itselle ja kyllä opiskelijoillekin sitä yrittäjyyden maailmaa, niitä mahdollisuuksia, että mitä se siellä muualla voi tarkoittaa verrattuna tänne Suomeen. Että se alue, missä me vierailtiin Nova Scotiassa, oli hyvin samantyyppistä kuin täällä Pohjois-Suomessa, samoja haasteita, mutta oli hirveän mielenkiintoista nähdä se, että minkälaisia erilaisia yritysideoita ja mahdollisuuksia siellä oli sitten saatu aikaan ja mitä siellä oli suunnitteilla. Että ainakin meidän Kaon KV vastaava aina näistä mahdollisuuksista yrittää aina infota ja toki oman verkoston kautta on myöskin saanut niistä sitten tietoa. Että ehkä tulevaisuudessa haluaisin tehdä enemmän tämmöistä kansainvälistä yhteistyötä ja oppia ja opettaa yhdessä, että kyllähän se niin kuin antaa uutta virtaa ja uutta energiaa sinne työhön opettajallekin. Et kuitenkin opettajan tehtävä on pysyä yhteiskunnan kehityksessä ja muutoksessa mukana ja ehkä olla siellä vähän eturintamassakin, että koko ajan pitäisi olla silmät auki ja tarttua siihen uuteen ja tarttua hetkeen. Olen Anne Liedes ja toimin yrittäjyyden ja taloushallinnon lehtorina Lapin koulutuskeskus Redussa. Koulutustaustaltani olen kauppatieteiden maisteri ja pääaineiden laskentatoimi. Yrittäjyyskasvatus on ollut aina koko mun työuran ajan aika olennainen osa minun työtä ja olen ollut siitä aina tosi kiinnostunut ja seurannut koko ajan, että mitä täällä yrittäjyyskasvatuksen kentällä tapahtuu. Olen vuosien varrella paljon toteuttanut erilaisia menetelmiä, käyttänyt erilaisia yrittäjyyskasvatuksen malleja ja ehkä semmoinen tyypillisin toiminnan tapa on ollut nuo työelämälähtöiset projektit. Ja sitten sellainen työelämäjaksojen yhteyteen rakennetut kokonaisuudet esimerkiksi siten, että sen normaalin substanssiosaamisen rinnalla haetaan sitä tietoa ja ymmärrystä myöskin sen taustayrityksen, taustaorganisaation toiminnasta ja siitä, että miten sillä omalla toiminnalla, omalla työpanoksella voi vaikuttaa siihen, että esimerkiksi siellä yrityksessä saadaan kannattavaa liiketoimintaa aikaiseksi. Toki myöskin näen sen yrittäjyyskasvatuksen ja ymmärrän sen merkityksen siinä sisäisen yrittäjyyden kehittämisessä, mutta hyvin usein myöskin nämä ulkoisen yrittäjyyden näkökulmat minun opetuksessa painottuu. Olen hyödyntänyt näitä esimerkiksi YES-verkoston ammatillisten opettajien yhteisiä tapaamisia, saanut sieltä tietoa, ideoita, ajatuksia siihen, että miten sitä omaa työtä voi kehittää eteenpäin. Sen lisäksi olen myöskin ihan opetustilanteissa hyödyntänyt materiaalia, mitä näiden järjestöjen ja verkostojen kautta on saatavilla. Yrittäjyyskasvatuksen haasteista tulee ehkä mieleen ensimmäisenä se, että jos me esimerkiksi tehdään työelämälähtöisiä projekteja, toteutetaan erilaisia tämmöisiä tehtävänantoja, projektioppimista, että miten motivoi kaikki ryhmän toimijat mukaan siihen toimintaan. Miten saadaan semmoinen innostunut ilmapiiri, että kaikki on siinä toiminnassa yhtä innokkaasti mukana ja haluaa saada sitten niitä projekteja päätökseen. Se on ehkä sellainen se ikään kuin se motivoinnin taito ja motivoinnin keinot on niitä haasteita, joita ehkä siellä arjessa nyt eniten näyttäytyy. Sinnikkäästi aina vain uskoen siihen, että projekteja saadaan tehtyä eteenpäin, että hyvin niistä on sitten loppupeleissä aina selvitty.
No mitä hyötyä sitten opiskelijat näistä erilaisten menetelmien käytöstä on saanut, niin uskoisin, että semmoista rohkeutta, itsevarmuutta, oma-aloitteisuutta, että korostan usein sellaista ongelmanratkaisukykyisyyttä, että osataan itse lähteä myöskin ratkaisemaan niitä ongelmia. Että kun tulee ongelma vastaan, niin ei tiputeta hanskoja ja jää istumaan, että joku kertoo sulle, että mikä on se seuraava askel, vaan ohjaa niin kuin aktiivisesti ratkaisemaan niitä ongelmia. Ja mietitään, että no mikä tähän tilanteeseen voisi olla se toimivin ratkaisu. Ja esimerkiksi tuossa yritystoiminnan suunnittelututkinnon osassa, jossa me rakennetaan liiketoimintasuunnitelmia omien yritysideoiden ympärille, niin myöskin siellä se, että miten me lähdetään niitä suunnitelmia kirjoittamaan, erilaisia ongelmakohtia ratkaiseen, niin pyrin olemaan antamatta valmiita vastauksia. Toki ohjaan, autan, opastan, mutta myöskin siten, että se opiskelijalle se ongelmanratkaisutaito siinä kehittyy. Niin ehkä mä sellaisen itsevarmuuden siihen uskallukseen lähteä itse ratkaiseen ongelmia, niin nostasin yhdeksi vahvuudeksi opiskelijoiden näkökulmasta. Esteinä ja esimerkkeinä tuloksista, niin ehkä nyt saman asian, minkä nostan tuossa haasteessakin jo nostin yrittäjyyskasvatuksen haasteessa, niin on se opiskelijoiden eri lähtötaso ja oikeastaan motivaation taso, että se on valitettavasti niin, että jos ryhmässä on henkilöitä, jotka ei halua osallistua, niin se saattaa sitten niin kuin viedä sitä innostusta koko siltä ryhmältä pois. Mutta innostus ja kannustus, niissä pitää olla aika väsymätön näitä erilaisia projekteja eteenpäin viiä. Tuloksista, niin mun on aika helppo puhua noista ulkoisen yrittäjyyden tuloksista siinä mielessä, että meillä tässä yritystoiminnan suunnittelututkinnon osassa on viime aikoina enenevässä määrin perustettu yrityksiä. Meillä ei vuosittain kyllä on aina perustettu yrityksiä, mutta semmoinen tuntuma on, että viime vuosien aikana yhä useampi on aidosti kiinnostuneempi sen oman yrityksen perustamisesta. Ja aika monta yritystä vuositasolla perustetaan ja saatetaan sitten maailmalle näiden opintojen tiimoilta. Kansainvälisissä projekteissa en ole itse hirveästi ollut mukana, muutamissa kyllä, mutta aika sillain osatoteuttajan roolissa, että meillä on sitten, meidän tiimistä löytyy useampia semmoisia aktiivisempia kansainvälisiä toimijoita, että mulla ehkä enemmän painottuu täällä sitten tämä alueellinen yrittäjyys ja yrittäjyyskasvatus tässä meidän toimintaympäristössä. Ja sitten muilla meidän liiketoiminnan tiimin toimijoilla on vastuulla enemmän nuo kansainväliset näkökulmat. Olen ollut mukana laatimassa esimerkiksi Lapin yrittäjyyskasvatusstrategiaa, joka mun mielestä on myöskin hyvä tämmöinen alueellinen lähtökohta, ja tätä strategiaa on myöskin esitelty kansainvälisesti. Kaiken kaikkiaan yrittäjyyskasvatus on asia, joka on ainakin minun kohdalla arjessa läsnä joka päivä. En välttämättä ajattele, että se on varmasti yrittäjyyskasvatusta, mutta koen, että yksi tärkeimmistä tehtävistä on ohjata opiskelijoita aktiivisesti suoriutumaan omassa arjessa, olemaan oma-aloitteisia ja ongelmanratkaisukykyisiä. Jotenkin mä itse koen, että ne on myöskin sitä yrittäjyyskasvatuksen ydintä. Terve! Minä olen Santeri Lintula ja opiskelen liiketalouden tradenomiksi täällä Rovaniemellä Lapin NAMKissa. Ja itse asiassa olen tällä hetkellä tekemässä mun opinnäytetyötä ja yritän valmistua tuossa toukokuussa sitten. Ja minä kävin minun ensimmäisen yrittäjyyskurssin, eli vuosiyrittäjän ohjelman 2 vuotta sitten. Ja minä menin siihen yrittäjyyskurssille sen takia, koska kun minä aloitin minun merkonomia-opinnot 2 vuotta sitten, niin minä tiesin, että minä tulen kuitenkin aloittamaan oman vaatemerkin sen merkonomia-opintojen päätteeksi. Joten minä kysyin suoraan mun silloiselta opettajalta, että pystyisikö me mitenkään aloittamaan tätä minun vaatemerkkiä nyt jo tässä opintojen aikana. Ja hän sitten vinkkasi mulle tällaisesta vuosiyrittäjänä ohjelmasta, jossa kokeillaan omaa liikeideaa tällaisessa
riskivapaassa ympäristössä ja tuetussa oppimisympäristössä. Ja se tarkoitti käytännössä sitä, että meillä oli viikoittaisia käyntejä koululla, jossa sitten luokassa pystyttiin viemään sitä omaa liikeideaa eteenpäin. Ja minä tosiaan aloitin minun lappilaisen vaatemerkin nimeltä Salstreet tämän kurssin aikana. Ja Salstreet on lappilainen räväkkä luksuskatuvaatemerkki rinteisiin lumilautailijoille ja laskettelijoille. Ja käytännössä tämä kurssi menisi sillä lailla, että joka viikko kokoonnuttiin luokkaan viemään eteenpäin tätä omaa liikeideaa opettajan johdolla. Siellä luokassa sai sitten kysyä opettajalta vinkkejä, että mitä minun seuraavaksi pitäisi tehdä eteenpäin. Opin tosi paljon tässä kurssin aikana, totta kai yrittäjyydestä ja niistä teknisistä asioista, että miten aloitetaan yritys, mitä kaikkea siinä pitää ottaa huomioon liiketoimintasuunnitelmasta lähtien. Ja sitten pääsin ihan konkreettisesti harjoittelemaan myyntiä, en ainoastaan paikan päällä myyntiä, mutta myös somen kautta. Ja myös markkinointia, joka mulla keskittyy täysin sosiaalisen mediaan. Ja sitten sain vielä myytyä siinä koulun kahvilassakin niitä omia Salstreet-huppareita, mikä oli myös siistiä. Joten tämä oppiminen tässä yrittäjyyskurssin aikana poikkesi siis ihan täysin sellaista niin sanotusti normaalista opetuksesta, jossa istuttaisiin luennoilla. Että tässä testattiin oma-aloitteisuutta, piti tehdä omalla ajalla eteenpäin myös tätä omaa liikeideaa eteenpäin, mikä oli hyvä asia, koska se sitten opetti sitä yrittäjämäistä asennetta. Hyvät puolet tässä kurssissa oli se, että minä tiesin alun perinkin, että minä olen tosi yrittäjähenkinen ja oma-aloitteinen ihminen, mutta ehkä tämän kurssin kautta minä saan ensimmäistä kertaa konkreettisesti päästä testaamaan niitä minun omia yrittäjämäisiä asenteitani. Ja huonoja puolia yrittäjyyskurssista mun on tosi hankala sanoa, koska tämä oli mulle todella tärkeä kurssi käydä. Tämä oli mun ensimmäinen askel yrittäjyyteen ja oman liikeidean kokeiluun. Yksi asia, minkä tekisin toisin, oli se, että perehtyisin enemmän brändin rakentamiseen ensin kuin niiden tuotteiden konkreettiseen tekemiseen. Eli ehkä lähtisin ensin luomaan vähän sellaista hypeää sinne sosiaalisen mediaan pelkästään sen brändin ympärille, enkä pelkästään niiden tuotteiden ympärille. Ja opettajan tuki yrittäjyysopintojen aikana on todella tärkeää, koska opettajalla on kuitenkin se punainen lanka sen yrittäjyyskurssin alusta loppuun saakka viemiseen. Sitten sellainen asia, mitä pidän tosi tärkeänä yrittäjyysopinnoissa, on se, että opettaja pitäisi pari kertaa viikossa sellaiset paikan päällä luennot koululla, ihan paikan päällä. Se on kuitenkin eri asia kuin olla Teamsissa. Ja yrittäjyysopintoja vetävältä opettajalta itse ainakin koen, että sellainen tsemppaava, kannustava asenne vie aina pitkälle. Koen, että kun nuoret aloittaa liikeideoita, eikä edes tarvitse olla nuori, aloittaa liikeideoita yrittäjyysopinnoissa, niin se on kuitenkin omanlaisensa jännittävä tilanne. Se ei ole mikä tahansa kouluprojekti. Ei ainakaan mulle ollut, että kun minä tiesin, että oma vaatemerkki on kuitenkin sellainen, jonka minä rekisteröin sitten valmistumisen jälkeen, minkä minä myös tein, niin on tosi tärkeää, että opettaja on kannustamassa heti siitä alusta saakka. Toki opettajan tehtävä varmasti kuuluu haastaa, niin kuin pitääkin. Kyse on kuitenkin liikemaailmasta ja siellä rahaa liikkuu, niin on todella tärkeää, että toiminta pysyy sellaisena järkevänä. Mutta kuitenkin innostushan on yrittäjyydessä tosi tärkeää, eikä sitä kannata aloittavilta yrittäjiltä viedä pois. Sanon ehdottomasti, että yrittäjyysopintoihin kannattaa lähteä, jos yrittäjyys kiinnostaa, ja vaikka jos se ei edes heti kiinnostaisikaan, niistä kuitenkin saa itselleen sellaista yrittäjämäistä asennetta kiinni ihan omaan työelämäänkin, jolla pääsee tosi pitkälle. Koska ei sitä kuitenkaan koskaan tiedä, että jos siitä omasta liikeideasta tai sieltä yrittäjyysopinnoista saamasta energiasta ja innostuksesta voi sitten ponnahtaa jonkinnäköinen idea lähteä viemään eteenpäin. Tsemppiä matkaa. Mä oon Tinja, mä opiskelen Tornian ammattiopisto Lappialla media-alaa. Mä oon kiinnostunut näistä yrittäjyysopinnoista, koska mä tykkään siitä, että se tuo kokemusta siitä, miten se pääsee näkemään, minkälaista on olla yrittäjä ja oppimaan niistä jutuista muutenkin. Ja se hyödyntää tulevaisuudessa, kun mä muutenkin kiinnostaa olla itselle tehdä töitä. Mun liikeidea on sellainen monitoiminen yritys. Et mulla on mediapalveluita, mutta sen lisäksi mä teen käsin tehtyjä tuotteita. Et mulla on riimuja, avaimenperiä ja suitsuketelineitä, pieniä ja isoja, jotka mä teen kaikki mä maalaan ne akryylillä ja sitten mä teen ne itse savesta. Mä oon päässyt koulun kautta myymään esim. Koulun järjestäviin tapahtumiin ja rajalle, ja kohta mä pääsen
Ouluun myymään hän kauppakeskukseen. Ja se on tosi kiva, että mä oon saanut sellaista mahdollisuutta täältä koulun avulla. Ja silleen mä oon saanut jo vähän tuotteita myytyäkin. Silleen, niin se on tosi hyvää kokemusta ja on ollut kyllä kiva, vaikka alku on jännittänytkin. Hyviä puolia on mun mielestä näissä yritysopinnoissa on just se, että saa kokemusta ja no pääsee niin kuin näillä vuosiyrittäjänä jaksolla, niin pääsee myöskin niin kuin tienaamaan rahaa ja kokemaan sitä yrittäjyyttä. Ja just opettaa aika tärkeitä asioita, että vaikka ei päätyskään jollekin yrittäjäksi tai jollekin kaupalliselle alalle, niin kyllä noissa tiedoissa on niin kuin aina apua. Ja mä oon kyllä hyvin saa tukea opettajalta ainakin, mitä on tarvinnut, mutta itse olen ollut sellainen nopea oppimaan ja aika omatoiminen, niin mä en ole hirveästi sitä tarvinnut. Mutta silloin kun on tarvinnut, niin kyllä mä sitä tukea on saanut. Et mä kyllä suosittelen kaikkia lähteä tälle kurssille, että olen tykännyt. Moi, mun nimi on Linnea ja opiskelen täällä ammattiopisto Lappialla tekstiili- ja muotialalla. Kävin itse yrityskurssin läpi ensimmäisellä vuodella ja voin sanoa, että kannatti kyllä. Mä kehitin sellaisen yrityksen, jonka nimi on Bunksi Clayfaced. Siellä mä tein sellaisia, ostin kirpputoreilta pehmoleluja ja tein niille uudet kasvot sellaisesta massasta. Ja sitten mä maalasin niitä ja sitten liimasin ne niiden uusiksi kasvoiksi. Ja siinä mä tykkään tosi paljon käydä just tuolla kirpputorella ja sitten tykkään hyödyntää kierrätystä. Niin se on just hyvä yrityksissä ohella mä myin myös tarroja, kortteja ja sitten avaimenperiä. Ensiksi itseä vähän pelotti menee yrityskurssille, koska ajattelin, että ei siellä pärjäisi tai ei keksisi mitään hyvää yritystä tai mitään. Tai että tehtävät olisi liian vaikeita tai jotain, mutta oikeasti mä ennakkoluuloin liikaa siitä, koska se oikeasti oli tosi kivaa. Tietysti jotkut tehtävät voi olla vähän vaikeita, mutta kyllä sä selviit siitä. Mä just eniten rakastin sitä myymistä. Se on tosi kiva oikeasti omasta mielestä ainakin kommunikoida ihmisten kanssa, asiakkaiden kanssa. Ja se on tosi kiva myydä ja sitten se on tosi ihanaa, kun joku tykkää sun itse tekemistä tuotteista ja oikeasti tykkää. Ja se on ollut tosi kiva. Ja se on ollut tosi kiva myös tuolla kauppakeskuksissa, kun siellä just tulee eniten ihmisiä vastaan ja mahdollisesti myös asiakkaita. Varsinkin kun mä kävin myös tuolla Oulussa myymässä kauppakeskus Valkeassa, niin siellä mä sain just eniten myyntää, kun siellä on kaiken maailman erilaisia ihmisiä ja siellä saattaa ollakin sellaisia, jotka tykkää ehkä enemmän tämmöisestä taiteesta tai vähän erilaisesta. Te voi oikeastaan muuta sanoakaan, että joskus vaan pitää astua mukavuusalueen ulkopuolelle, joka on mulle just usein saattaa olla vaikeeta ja silleen. Ja just uusiin asioihin lähteminen, mutta siis oikeasti kannattaa, koska jos et sä ikinä mene uusiin asioihin ja testaa muita uusia asioita, niin sä et ikinä tiedä, mihin sä voit joutua. Niin oikeasti jos yhtään yritys kiinnostaa, niin kannattaa lähteä mukaan.